5-10 sekunnin kuluttua tuo tuomi putoaa alas ja sitten starttaavat miehet jälleen 40 minuutin taipaleelleen. Ja aika tyylipuhtaasti tuo lähtö tapahtuu nyt pehmeätä, on hieman tuolla lähtösuoran päässä. Mutta tällä kertaa päästään hieman onnellisemmin matkaan. Kukaan ei kaadu tuossa lähtörytinnässä. Kaikki pyörät pääsevät nyt vaikeuksitta liikkeelle, mutta sitten seuraavassa ylämäessä on jo sitten jonkin verran vaikeuksia. Pari pientä lippausta siellä tapahtuu, mutta kärki numero kakkosen, Dave Stribersin johdolla on nyt karkaamassa sitten jo tuonne puolen kierroksen päähän, kun viimeiset miehet ovat nousemassa tuota ensimmäistä nousua. Pasi Haakström sijoittautui tällä hetkellä kolmantena ja erittäin hienosti yritti jopa muodostaa ohi toiseksi. Mika Kouki jo täysillä päin puomia ja lähtö epäonnistui samoin Arto Panttilalla. Ja siellä vaikeuksissa numero 9. Hän on belgialainen Thierry Couffrard. Viime vuonna varsin hyvin kilpailussa sijoittunut kuljettaja, uuden polven kuljettaja. Tänä vuonna kuitenkin menestys on ollut tuosta keskiluokkaa. Ja siinä Stribersin johtaessa tuo letka alkaa venyä. Numero 18. Pasi Haakström on laskujen mukaan tällä hetkellä noussut jopa toiseksi ja ajaa voimakkaasti Stribersia takaa. Nyt mies on helppo erottaa tuossa puhtaassa ajopuvussaan. Kaikki kilpailijat ovat joko pesseet tai vaihtaneet tuossa tauon aikana, 1.5 tunnin tauon aikana, nuo ajovarusteensa ja pääsevät lähtemään liikkeelle sitten suhteellisen puhtaassa asuissa toisaalta. Tuo rata on edelleenkin, vaikka sää on hieman kirkastunut, mutainen ja erittäin kivinen. Se on vaikeasti ajettava ja veikkaanpa, että tuossa kilpailun loppupuolella miehet on erittäin vaikea tunnistaa sitten. Oletko löytänyt sieltä muiden suomalaisten sijoituksia? Joo, Mika Kouki on tällä hetkellä 17. Ja Pasi, tosiaan uskon, että ensi erän on sisuuntunut sen verran, että varmasti tulee olemaan tuolla kärjen tuntuma. Ja Bailey on siinä kuudentena ja tulee myös nousemaan tuohon Stribersin kantaan, jos ensimmäinen erä. Muut suomalaiset onkin aika huonosti tällä kertaa, että täällä on melkein häntäpään valvojina. Mutta kuten sanottu, täytyy katsoa seuraavalla kerroksella vähän tarkemmin. Annoitko päävalmentajana minkälaisia ohjeita tuon tauon aikana tähän toiseen erään? Kyllä me puhuttiin poikien kanssa, tai me oltiin oikeastaan aamulla. Tämmöinen kisahan vaatii. Tämä on justi se, että vesisuojaukset on hyvät ja lasit ja silmät pysyy auki koko ajan ja kaikki pikkukikkoja, ettei se toinen erä oikeastaan muutu. Tämä on siinä mielessä huonompi, kun ei enää vettä tule, niin lasit menee vielä enemmän tukkoon. Niin olit antanut ehdottoman määräyksen siitä, että noita laseja ei missään olosuhteissa saa heittää pois silmiltä. Arto Panttila ei sitä määräystä tietysti noudattanut, koska hän ei Suomen joukkueeseenkaan kuulu. Hän kertoo kaksi kierrosta ennen loppua heittäneensä nuo lasit. Joo, kyllä sieltä muutamat muut joutuu heittämään, mutta kyllä melkein suuri osa koitti pitää lasit päässä, koska se on ainut mahdollisuus onnistua tällaisella kisalla. Onko tällaisessa mutakisassa sitten jotain muita kikkoja? No, siinä on vähän vaikea sanoa mitään varsinaisia muita kikkoja, mutta kun nimenomaan se, että vesisuojaukset on hyvät ja sitten todella tarkkaa ajoa, koska tuommoiset irtokivet, mitkä on tuolla pitkin monttujen pohjalla, niitä on todella vaikea nähdä ja todella semmoinen, niin kuin nyt muutenkin pitää, mutta lähdön merkitys korostuu. Tästä tulee näkemään sen, että nämä, ketkä on täällä kärjessä, niin siellä hyvin pysyy. Ja Dave Stribers johtaa edelleen. Pasi Haakström yhtä selkeästi kakkosena. Nämä kaksi miestä ovat vetäneet välimatkaa ennen seuraavina tulevia kilpailijoita. Stribers pyrkii tässä varsinkin alkuvauhdissa tekemään tuota kaulaa niin pitkäksi, että kanssakilpailijoille tuo pesäeron kurominen sitten myöhemmässä vaiheessa ja varsinkin kun noita ohituksia alkaa tulla, olisi mahdollisimman vaikeata. Ja siinä numero 52 ja numero 7, he käyvät erittäin kovaa kilpailua. He ovat edellisen erän nelonen Mike Healy Yhdysvalloista ja Bob Moore Länsi-Saksan lisenssillä ajaava Arto Panttilan tallikaveri. Bob Moorehan on alun perin Yhdysvalloista kotoisin, mutta tullut kiertämään näitä Euroopan markkinoita. Edusti edellisenä vuonna Itävaltaa tuon itävaltalaisen KTM pyöränsä kunniaksi. Tänä vuonna osallistunut sitten tuohon erittäin tiukkaan Länsi-Saksan mestaruuskilpailusarjaan ja käyttää myöskin sen takia saksalaislisenssiä, kuten Arto Panttilakin, joka kertoi, että hänellä on erittäin tärkeää saada tuota kalustoa kohtuuhintaan, edullisesti olla tehtaan kuljettaja, ja suomalaisajajana hän ei pysty sitä tekemään, mutta Länsi-Saksan mestaruussarjaan osallistuessaan hänellä on kaikki mahdollisuudet täyteen tukeen, ja niin kuin sanottu, hän siirtyy ensi vuonna 500 kuutioisiin. Ja tämän hetken tilanne.
Siellä on Dave Stripos johdossa, Pasi toisena, Hiili kolmantena ja Moore neljäntenä. Seitsemäntenä on Bailey. Kouki oli äsken juuri 14. Ja Jean-Michel Bell on todellakin tehtävä paljon töitä aikoakseen parantaa tuota sijoitustaan. Dave Stripos sai nyt erinomaisen lähdön. Hän ei ollut hukkateillä niin kuin tuossa ensimmäisessä erässä, vaikka raivoisasti nousikin sieltä sitten peräti kolmanneksi Bellin jälkeen. Jos Stripos pystyy pitämään tuon sijansa ja Bell jää hänestä noinkin kauas, niin tuo välimatka ennen Sveitsin osakilpailua tulee kasvamaan sitten varsin suureksi. Yleisö on saanut nähdä tässä toisessa erässä, kun liki 30 minuuttia sitä on ajettu numero kakkosen Dave Stripersin ylivoimaa. Hän kaatui hetki sitten tuossa, mutta pystyi pitämään yhä edelleen kärkipaikkansa ennen Mike Healyä ja Jean-Michel Baileyä sekä Bobby Mooreä, jotka ajoivat tuossa 5 minuuttia sitten numero 18 Pasi Hagströmin ohi. Pasi piti pintansa varsin pitkään, noin parisenkymmentä minuuttia erään kakkosena, mutta sitten voimat ovat hiipuneet ja tämä kova ulkomaalaisjoukko on ajanut hänen takaansa ohitse. Pasi sinnittelee kuitenkin yhä edelleen viidentenä tällä hetkellä ja hänen pahimpana uhkanaan on numero 14, Italian Pulsar. Ja tuossa numero 23, Kari Helin, käsi ylhäällä, hän lippasi ja kone taisi sitten myöskin sanoutua irti tehtävistään ja hän joutuu jättäytymään leikistä kesken. Hän oli kilpailussa tuossa vaiheessa 15. Suomalaisittain ajatellen tilanne on tässä kilpailun edistyessä hieman parantunut. Lähtöpuomiin törmännyt Mika Kouki on noussut nyt 10. ja Arto Panttila numero 63 on 11. Ja nyt jos tuo äskeinen epäonnen soturi jätetään tuosta pois, niin numero 27 Petteri Kytölä on 19. Kaksi viimeistä kierrosta ovat juuri alkaneet. Dave Stripos johtaa yhä edelleen, mutta välimatka on lyhentynyt Mike Healyin nähden. Dave kaatui juuri hetki sitten jälleen kerran ja taka-ajavat saivat tuota välimatkaa hieman kiinni. Jean-Michel Bell edelleenkin kolmantena ja suomalaisittain ilahduttavaa tässä vaiheessa, niin kuin edellisessäkin erässä, numero 18 Pasi Hagström on edelleen viidentenä. Ja tässä vuoden 1986 maailmanmestarin ja tämän vuoden MM-sarjaa johtavan Dave Stripersin tyylinnäyte. Muut pahimmat kanssakilpailijat ovat nyt myöskin tuolla kahdella viimeisellä kierroksella. Suomalaisittain on kerrottava se, että Mika Kouki on pystynyt ohittamaan tuossa Corrado Madin. Hän on tällä hetkellä 9. ja ajaa erittäin voimakkaasti Alain Lösönin taustalla, pyrkii etsimään ohituspaikkaa. Joo, ja juuri meni tuolla ohi hänestä. Siis merkitsee sitä, että hän on noussut huonosta lähdöstä huolimatta 8. Jos hänen starttinsa olisi ollut yhtä hyvä kuin tuossa ensimmäisessä erässä, hän olisi todennäköisesti kakkospaikalla, jopa taistelemassa Dave Stripersin kanssa erää voitossa. Ja erittäin tyylikkäästi hollantilainen ajaa näitä kahta viimeistä kierrosta, noin puolitoista kierrosta hänellä on vielä ajettavana ennen kuin tuo ruutulippu tuossa heilahtaa. Hänellä ei ole nyt enää mahdollisuuksia virheisiin, koska taka-ajajat ovat niinkin lähellä. Ja siinä kilpailussa tällä hetkellä kolmantena valaa Jean-Michel Bell Ranskasta, joka tulee nyt tämän kilpailun jälkeen, jos tuo järjestys säilyy tällaisena loppuun saakka, hieman antamaan periksi. Hänhän saavutti tuossa ensimmäisessä erässä Stripersia pistetilanteessa, mutta tässä erässä Stripers tulee saamaan tilanteen pysyessä tällaisena 5 pistettä enemmän kuin Boyle, ja tuo pistevälimatka kasvaa sitten 5 pisteeseen tuosta 4, joka ennen tätä kuopiota oli. Ja tässä nousemassa erittäin kuraisena jo tällä hetkellä numero 2 Dave Stripers. Hänellä alkaa aivan hetken kuluttua urakka olla täynnä, kaikki kärkiajajat, 15 parasta ajajaa ovat samalla kierroksella, ovat nyt viimeisellä kierroksellaan, ja Stripersillä on ajomatkaa noin puolisen kierrosta. Mike Healy, Jean-Michel Bell,
Bobby Moore ja Pasi Hagström ovat seuraavina Stribersin jälkeen. Ja erittäin tyylipuhtaasti ja voimakkaasti Stribers ajaa tuota urakkaansa. Onko tuossa Stribersin ajotyylissä jotain eroa verrattuna esimerkiksi suomalaisiin? No onhan jokaisella kuskilla vähän niin kuin käsialakin, niin on se tässä erilaista. Mutta kyllä Dave on sellainen voimakasotteinen kuljettaja ja lähestyy maailmanmestaruutta, mä sanoisin, että melko varmasti. Niin, viimeinen osakilpailu ajetaan vielä Sveitsissä ja siellä on kaksi kovaa erää. Ja nyt ruutulippu on ilmeisestikin valmiina tuossa ja aivan hetken kuluttua heilahtaa tuo lippu ja Dave Stribers on oman urakkaansa suorittanut. Hän oli tässä erässä aivan ylivoimainen voittaja. No, mitenkä sanotaan, numero 52 hän heilahti siinä perässä. Hän oli Mike Healy Yhdysvalloista. Ja sitten maaliin odotellaan Sean Michelle Boylea kolmantena. Hän on nyt tuolla noin 150 metrin päässä alamutkissa. Ja nousee sitten vielä tuon ajovarikon ohitse, tuon pienen hyppyrin, ja hyppyrin nokallahan tuota rytkua sitten heilutetaan. Vielä viimeinen ponnistus ja mies on maalissa. Ja seuraavana odotetaan maaliin numeroa 7. Hän on Bobby Moore ja hänelläkin tuo 150 metriä samanaikaisesti kuin voittajia paijataan tuolla maalialueella. Tässä numero 7 ja sitten heti hänen jälkeensä tuolta varikkokaarteista on saapumassa Pasi Hagström tuossa oranssivärisessä ajopuvussaan. Kamera varmasti siirtyy jälleen tuonne samaiseen paikkaan, mistä äsken poimi Bobby Moorin. Ja siinä tämä nuori 21-vuotias suomalainen, joka 8 vuotta on nyt näitä motocross-ratoja tahkonnut, on nousemassa tämän vuoden ja uransa parhaaseen suoritukseen. Pohjois-Irlannissa hän oli 6, nyt hän oli 5 ja piti loppujen lopuksi lupauksensa tuosta loistavasta sijoituksesta.